grippiä vittu suuhun. Sitten mä menin vielä siihen ketamiinia ympärille päälle. Sä nippasin noista hevosen nukutuslääkettä, että se ketamiini. Joo. Nippasin sata ketamiinia ympärille vittu keihoulit vittu. Niin äijä vittu. Kaveri katsoi tänne. Mikä on tänään möyninkin kysyy mut tälleen, niin vittu leuka taipuu maahan. Mä sitten jatkaa tälleen, niin leuka menee maahan vittu. Mä tsekä, wow, vittu leuka menee maahan. Tiedäs mitään, sun leuka meni kun täskä tonne lattiaan vittu. Käynyt sä ihan vittu kilohakeisiin. Sitten mä rupesin selittää friendille, et vittu mä oon ihan vittu psykoosi. Se päijän leuka meni mun lattiaan vittu. Mä voin nauraa, osatti friendihin, mä oon meni äijän leuka meni lattiaan vittu. Mitä vittu sairaat juttui oikeesti? Vittu ketamiini överi vittu. Kaveri oli mättä mulle lapipätkään käsi ällästeen lappuun mun kielen alle. Sit se pari mulle, että se kemiallisiin sieniin, tiiänsä. Sit vaan se vittu sieraimen kemialliset sienet. Sit se pipetin kanssa tunki mun vittu satana kielelle tai ällästeen happuja. Sitten tässä on tällasii hyviä tiedätsä, tässä on tällasii ketamiini. Vittu meni ketamiini överi, meni hirveen pulvarin siihen ketamiini. Semmoset hevosenlukutuslääke, satana. Sekasin saatana. Sitten oli tyyppäsit päähän ja se vittu, annettiin sohvaa.